No niin, se on Junttu. Kaile täällä taas ja tervetuloa uuteen videoon pariin. Ja tällä kertaa aiheena on sinne, että miten selvisin keikasta. Ja niin, kerrotaan pieni tarina. No, mä nukuin menen. Pommiin, mut onneksi äiti herätti siinä. Kyllä mä olin siinä jo 10 hereillä, mut mä nukahin uudestaan, kun mä en jaksanut olla hereillä. Ja äiti heräsi uudestaan, kun äiti soitti joskus siinä 11 paikalla. Ja niin edespäin. No, mä söisin aamupalan. Unohin ottaa lääke, mutta mä voin ottaa sen vissi ilmallakin. Niin, kun se vaan on aamuisin, mutta mä otan aamun lääkeen vasta illalla. Niin, no ja, no, mä huomasin, kello oli jo melkein 12.00, kun mä olin jo niin silleen melkein keskustassa. Lähin nopee kävelee ja kello näytti siinä jo 11.30 taisi olla. No ei mennyt siinä, kun pelaili samalla puhelimella ja käveli nopeasti. Ja no sit mä ilmoitin bändinvetäjälle, että mä saan vähän myöhästyä. Mut en mä sit myöhästynytkään, kun mä ehdisin juuri ennen sitä meidän esitystä ja niin edespäin. Niin. Että sinnone päivä mulla on ollut tänään. Kaikki ja lopuksi meni ihan hyvin. Ja vähän jännitti. Niin. Esitys oli 5/5. Joo. Mut se alku oli 2/5. Kun meinasin myöhästyy. Nukkumisen takia. Jep. Ei tässä mitään muuta. Tykätkää! Tilatkaa kommentti on moi. Se on moikka!